Shut up and sit down. Mun mielestä ehkä ne suurimmat hyödyt mulle Motivan hallituksessa olemisesta niin oli tietysti se, että pääsi itse vaikuttamaan asioihin. Et oli kyse sitten siitä, että halusi tietyn tyyppisiä bileitä tai halusi jotain semmoista vapaampaa aktiviteettia. Tai sitten ihan siitä, että halusi olla mukana kehittämässä koulutusohjelmaa. Kyllä se siinä mielessä ilman muuta hyödytti, että pääsi siihen opiskelijavaikuttamisen äärelle. Pääsi mukaan siihen ANJRC-toimintaan ja siihen liittyviin asioihin, myös muihin opiskelijavaikuttamisiin, kuten valiokuntiin, jaostoihin, koulutusohjelmatoimikuntaan ja myöskin sitten edustajistoon, johon pääsin sitten lopulta lähteä myöskin mukaan. Liityin Motivan hallitukseen sen vuoksi, että halusin päästä porukkaan, halusin päästä yhdessä tekemään. Sitten sitä kautta tutustui paljon myös muihin ihmisiin, myös muista koulutusohjelmista. Ja se oli ennen kaikkea se hyöty minulle, että sai uusia kontakteja. Kyllä siinä oppii monia semmoisia työelämässä tarvittavia taitoja, esimerkiksi kokouskäytäntöjä ja sitten sitä talouden seuraamista, että miten budjetti laaditaan ja miten tehdään tilinpäätös yhdistykselle tai vaikka koulutusprojektille. Lämpimästi suosittelisin kyllä hallitustoimintaa ihan kaikille, jotka tykkää ihmisten kanssa tehdä töitä. Että siitä saa semmoista arvokasta työkokemusta ja organisointikokemusta, josta ei varmasti kellekään ole haittaa, että omassa CV:ssä semmoinen näkyy ja että semmoisia taitoja on. Hallitustoiminnassa päästään semmoisten todellisten ongelmanratkaisutilanteiden ja ryhmätyöskentely- ja organisointitilanteiden äärelle. Eli pääsee ihan käytännössä opiskelemaan tiimityöskentelyä siinä. Suosittelisin hallitustoimintaa, sillä se kehittää ilman muuta työelämätaitoja. Asioista tiesi aina enempi kuin oli hallituksessa. Ensinnäkin niistä, että mitä Motivan tapahtumia on tulossa, mutta sitten myös ylipäänsä, että mitä opiskelijoita koskevia päätöksiä on tulossa. Esimerkiksi Spesiasta ja ammattijärjestöasioistakin. Siinä tutustui eri vuosikurssien opiskelijoihin ja se oli kauhean mukavaa aikaa. Siis kyllähän se on kiva, kun pääsee itse suunnittelemaan, että mitä me tehtäisiin vuoden aikana.